Matti, tiedätkö, sä oot tehnyt tästä elämästä totta. Tehnyt tästä mainstreamia. Kiitos siitä. Jänteinen heinäkuussa siis takana 4 viikkoon ei ole lähetystä tehty. Nyt taas tehdään. Ihmiset, missä te vastaanotatte? Parasta ennen. Ja näin starttaa viikonloppu. Joka perjantai parasta ennenin tahtiin. Ai mitä biisi. Ja sieltä löytyy myös Helsingin oma suursankari Viktor, jolla on ongelma, että on 2 pulloa kossua, mutta vain 1 muumilimu landrinkina. Vai onko sitä Viktor enemmän sitä landrinkia? Meillä on kaakaota, koska kaakaakossu on parasta. Eli maitoa löytyy ja kaakaajasta löytyy. Mitään ongelmaa ei ole. Okei. Parasta ennen. Ysäri. Okei. Ysäri. Mikä tässä Matista tekee niin ihmeellisen asian? Koska se soittaa hyvää musiikkia. Matti onko? Ei ylikuntoa tee pokemia teitä kotiin kesken illan, vaan timanttista jyystää seuraavat tunnin ihmisen. Päivää, 4 keikkaa ja autolla siirtyminen tänne ja ne jotenkin perinteiset orientoitumisvaikeudet. Hiekkalaatikolta perheisästä taas ysärihommiin. Mut kyllä sit helpottaa 8 jälkeen, kun pääsee lavalle soittaa musaa. Mut jotenkin aina tässä vaiheessa on vähän semmonen outo fiilis. Matti on kuningas. Matti on king. Hälle vittu respektiä. Ja siellä hän on.